Kuitenkin algerialaisia tapetaan joka päivä. Miksi sitten vankiloissa on vain algerialaisia? Voisitteko te selittää sen minulle? En, mutta sano miksi sinä tapoit tämän pojan, oma ystäväsi? Minä selitän sen teille. Oletteko kuullut Rivetin tapauksesta? Rivetti. Rivet-niminen kylä tuli 1956 Algerin seudulla kuuluisaksi, kun yhtenä yönä ranskalaiset milisit hyökkäsivät kylään, kiskoivat vuoteestaan 40 miestä ja murhasivat heidät. Silloin tapettiin 2 minun sukulaistani. Kotona me puhutte, että ranskalaiset ovat vannoneet tappavansa meidät kaikki. Onko kaikkien niiden algerialaisten murhasta pidätetty yhtään ainoa ranskalaista? Minä en tiedä. Ei ole pidätetty yhtään. Haluaisin mennä vuorelle, mutta olen liian nuori. Niin me puhuttiin, että pitäisi tappaa joku eurooppalainen. Miksi? Mitä sitten teidän mielestään olisi pitänyt tehdä? En tiedä. Mutta sinä olet lapsi. Se, mitä tapahtuu, koskee aikuisia ihmisiä. Mutta ne tappavat myös lapsiakin. Se ei ollut mikään syy sinun toverisi tappamiseen. Enkä sille nyt enää voi. Onko sinun toverista ollut joten paha sinulle? Eihän ole mitään tehnyt. Joo. Tapoin minä hänet kummin